Tervehdys, on suurleuka täällä. Tyhjä olut lasi enteilee tietysti oluen nautiskelua ja testaamista Puolasta. Ei mun mielestä ei ole tullut yhtäkään oikein huonoa bissee. Välillä tuntuu vaan, että toinen toistaan parempia. Ja tällä kertaa Funky Floydilta DDH Cheeky, DDH New England IPA, eli ehtaa tupla kuiva humaloitua neipaa. Ja tässähän on Sabro ja Strata humalaa, sehän kuulostaa heti hyvälle. Passion hedelmän aromia, tangerineen, strawberry ja kaikenlaista kookospähkinästä lähtien, eli nyt pitäisi olla rajuuta avaraa, mutta näköjään täällä toi kameran jalkakin temppuille. Vaihdetaan sitten parempi, tää on välillä tätä, nyt ei jaksa leikata tuot poikki, mutta semmonen bisse, ihan kivan näköinen tölkki, siinä on vähän tämmöistä värioksennusta, mutta se on aika hieno. No, heitetään auki. 6,7% vai sanonkohan me senkin jo, mutta sellainen suht sopiva, ettei liian vahva, mutta ei nyt mikään linnunmaitokaan. Oishan se ihan järkyttävän kamalaa, jos tällaista olutta myytäisi Suomessa ruokakaupassa. Ja vielä tällaiseen hintaan, mitä tääkin on, kun 3 euron paikkeilla tölkkiä 0,5 litraa kuitenkin. Mielenkiintoinen tuoksu. Aika raikas, rotevahko. Tämä on enemmän semmoinen katkerobisse kuin mikä ihan totaali mehustelu. Ei makeutta juuri ollenkaan. Pieni semmoinen makeudin kutkutus on, mutta kuivuu. Tämä on hyvä, tämä on toimiva. Sen pitääkin olla aina väliin just näin. Mukavasti saatu sitä maltaan makua. Tämä on ronskin maltainen. Oliko tässä nyt sitten tarkemmin mitä mallasta tähän on pantu? Joo, siellä on ihan perus ohra ja vehnä mallasta ja ruismallasta. Okei, no se voi olla, miksi tää on näin kuivakan makuinen. Joo, ruismallasta. Sitten on kauraa ja vehnää on myöskin hiutaleena. Eli ei ihme, että on aika maltainen, kun siellä on paljon viljaa muassa. Äsken kävi mielessä oikeastaan, kun haistoin tätä, että onkohan tässä jotain ruishommaa. Tossa ei tossa tölkis, ei jotenkaan. Ei tullut sellainen ruisfiilis, mutta kyllä se nyt maistaa ja kun tuosta luki, niin on selkeä. Ruis ei mun mielestä oikein hyvin pelaa näissä tämän tyylisissä oluissa. Kyllä se vaatii sen, en sanoisin ehkä joku porter, stout varsinkin. Ruisporteria on hyviä paljon, mutta tähän tämä sopii yllättävän kivasti. Nyt kun rupeaa miettimään, niin se on ehkä sittenkin vähän turhan hallitseva maku. Mut kyllä se toimii. Jälkimaku ei ole hirveän paljon. Kokonaisuus on kuivan katkero, hedelmäinen, trooppinen, mut kuiva. Ois saanut olla vähän makeutta. Mie sanoisin, että jos tuo ruis on sietetty pois, tästä taas paljon parempi. Nyttekään se ei ole huono. Mut näillä päästään vaan 7,20. Silti erittäin toimiva, hyvä hintalaatuisuuden ja nätin värinen pisse. Kyllä ne puolalaiset osaa. Suosittelen maistamaan, ja varsinkin jos tommonen ruistyylinen maku ja vähän katkerommat rotevat maut uppoa, niin tilaa ihmeessä tällaista. Tää on tuolta, varmaan Funky Floydilta löytyy, suoraan niillä on kans hyvä kauppa, mutta tää on Pivnemostilta tilattu. Kyllä se pelaa. Katsellaan taas ensi videon merkeissä, kiva kun katselit tämän ja nähdään, moi.